Tervetuloa Postland-jaksoon numero 9. Tänään mulla on vieraana yksi Suomen tunnetuimmista painijoista. Hänellä on yli 15 vuoden ura painijana kansainvälisellä tasolla. Hänen paras saavutuksensa on olympiahopeamitalli vuonna 1996. Oman uransa jälkeen hän siirtyi valmentamaan nuoria sekä oli 2007-2011 vuonna kansanedustaja, valmentaa edelleen täällä Varalan urheiluopistolla Tampereella ja on ehdolla nyt seuraavissa vaaleissa SDP-puolueena. Menikö oikein? Meni hyvä. Oikein. Nyt kerro vähän sun valmennusurasta täällä. Valmennusurasta täällä. Se on sillä tavalla lyhyt, että tässä nuorten olympiavalmentajapestillä mä oon varsinaisesti ollut vasta 1,5 vuotta. Mutta toki mä oon tässä niin kun valmentajana, lasten ja nuorten valmentajana toiminut oikeastaan siitä uran lopettamisesta, eli vuodesta 2000, oikeastaan 2002 vuodesta eteenpäin ollut valmennustouhussa mukana, mutta enemmän piti niin kun talkoilla ja työpäivän päätteeksi tehtävää touhua, että nyt on vähän aikaa vaan ollut niin kuin palkkavalmentaja. Jos sä ajattelet nyt valmentajana ja mennään ajassa taaksepäin siihen, kun sä olit nuori kansainvälisellä tasolla oleva urheilija, niin minkälaiseksi urheilijaksi sä kuvailisit itseäsi nyt valmentajana? No sanotaan näin, että ne ajat, mitä nyt sitten kun muistelee, mitenkä itse on harjoitellut ja millaista se on ollut silloin, niin kyllä sitten aika paljon tietysti samankaltaisuutta heijastaa niihin omiin kokemuksiin näitä juttuja ja vaativa. Ja sitten mä kaipaan paljon sellaista valmennettavilta, niin semmoista niinku omaa kovaa liekkiä ja sydäntä tehdä sitä touhua. Että sitä pitää olla sitä kovaa motivaatioa ja se vie eteenpäin sitten huonoinakin päivinä. Ja semmoista on nähtävissä tietysti joista urheilusta, joidenkin urheilijoiden kohdalla sitten ei aina sitten semmoista niin kuin syvää, sitä ehkä jää kysyyn, että onko sitten semmoista niin kuin tahtoa tehdä sitä. Mutta totta kai urheilijan uralla se nuorena ja vanhempanakin vaihtelee se motivaatio, että riippuu vähän ajoista. Mutta minkälainen sä olit itse vaativa urheilija, vaaditko sä niin kuin itseltäsi suorituksia? No kyllä, mä vaadin, että mä treenasin kovaa ja innokkaasti ja mä halusin kehittyä ja mä halusin myöskin menestyä siinä kilpailussa, mihin mä menin ja voittaa otteluita. Että kyllä mulla oli siihen todella kova tahto ja halu aina ja välillä se tuntui, että se kääntyi vähän itteen vasten, koska se kasasi paineita ja niitä ei aina pystynyt pitämään niin kuin päätä kasas niin sanotusti, ennen kuin sitten vanhemmiten tietysti kasvoi siihenkin, että osasi tavallaan tämän henkisen puolen valmentautumisen ottaa yhtä tärkeänä asiana tai lähes yhtä tärkeänä asiana kuin sen fyysisen puolen. Miten nyt on muuttunut niin kuin valmennusajat sun mielestä siitä, kun sä olit nuori urheilija ja mitä nyt on? Mitä nyt on sellaista, mitä ei silloin ollut? No nyt on tullut, tiedon määrähän on varmasti ollut silloin ihan yhtä lailla paljon tietoa niin kuin ihmisen kehittymistä ja fysiologiasta ja miten niitä voidaan kehittää, että nyt on jotenkin järjestelmällisempää kyllä mun mielestä. Että enempi justiinsa ihan tavallisten urheilijoiden harrastajienkin niin kuin elämässä tulee just personal trainerit, jotka tuo ihan selkeän ohjelman sulle, että sä noudatat tätä ja tällä sä kehityt ja kun syöt näin, niin näin käy ja se on niin kuin semmoista niin kuin hyvin tarkasti mietittyä omalla. Ja varmaan ehkä joku, ne on vähän yksilökysymyksiä, mutta mulla oli kyllä, mä olin aika lailla semmoinen harjoittelija ja ruokailunkin suhteen, että vähän fiilispohjalta sillä lailla, että aina oli, se oli tärkeintä mulla se, että harjoitteli paljon ja mulla oli siihen intoa, mutta jos mä oon huvittanut tehdä, mennä salille, niin painisalille, niin mä tein sitten jotain muuta, mä lähdin pelaamaan squashia tai, että mä tein aika paljon vaihtelevia harjoituksia sen mukaan, kuuntelin paljon niin kuin omaa fiilistä ja tunnetta ja tahtoa ja semmoista, että semmoista väkisin puurtamista, totta kai sitäkin tulee ja ikäviä harjoituksia ja niitä pitää tulla, jos haluaa kehittyä, mutta usein yritin pitää siinä kuitenkin semmoisen hyvän tunnelman itselleni. Että mulla ei ollut varsinaisesti niinku semmoisia tiukkoja ohjelmia koskaan, eikä ollut henkilökohtaista valmentajaa koskaan, joka olisi sanonut, ei koskaan ollut henkilökohtaista valmentajaa. No siis
ei varsinaisesti ollut semmoista, niin kuin, joka olisi tehnyt mulle päivittäisohjelmia tai jotain. Ja, okay. Ja sitten kun urheiluuran jälkeen, mutta sanotaan se menestysvuosien jälkeen, sitten pyysin jonkinnäköistä ohjelmaa Sarkkisen Pasilta, joka oli sitten myöhemmin päävalmentajanakin, ja hän sitten teki sitä, tehtiin yhdessä, niin mun oli hirveän vaikea noudattaa sitä, koska mä en ollut tottunut semmoiseen, vaan niin mä vapaampaan tavallaan tekemiseen, että jos mulla ohjelmassa luki tämmöinen harjoitus, ja sit mä koin, että se niin kuin tänään se ei ole se juttu, joo, niin mä teen jotain muuta, ja mä en itse asiassa päivääkään ole minkäännäköistä semmoista harjoitusohjelmaa noudattanut. Ainoa, mitä mä niin kuin kirjasin kyllä aika pienestä saakka, ja opin se, kun isä teki mulle harjoituspäiväkirjoja ihan 70-luvulta asti, että mä kyllä kirjoitin ylös, mitä mä oon tehnyt, mutta mulla ei ollut semmoista etukäteistä. Mä pystyin kuitenkin palaan aina, mitä mä oon tehnyt, ja vähän arvioimaan, että jos joku homma ei kulje, että mitä mä oon tehnyt sitten niin kuin tästä taaksepäin. Niin mä kyllä semmoista analyysiä tein, mutta ja tiesin, että jos voimakausi on, niin mä teen nyt seuraavat 3 kuukautta nyt tiukasti kovaa voimaharjoittelua ja määräsin itselleen, että 2 kertaa viikossa pitää tehdä tämmöinen harjoitus. Ja, okay. Se oli sen tarkempaa se ei oikeastaan ollut. Mutta oliko teillä kuitenkin niinku valmentaja silloin, kun te olitte niinku kansainvälisellä tason urheilijoita, olympia ja muuta? Niin joo, seuravalmentajana oli, että siis yleensä se oli semmoista, kun tietysti harjoitteli paljon, niin usein oli sitten aika vähissä ne harjoitusvastukset, että se saattoi olla yksi harjoitusvastus, ja kenen kanssa sitten käytiin painimassa vähän useammin kuin seuraharjoitukset. Ja seuraharjoituksissa sitten oli joku vetäjä, joka ohjasi ja puhalsi pilliin, ja usein se oli Ukkolan Pertsa silloin, joka oli seuravalmentajana, ja tietysti häneltäkin vinkkejä silloin sain. Lähinnä vinkit oli se, että sun pitää niinku treenata kovempaa. Ja se oli niinku tää se ajatus, että ei niinku sellaista lisäarvoa mä en kokenut, että olisi tullut, mutta tietysti Ukkolan Perttihän oli niinku fanaattinen treenaaja ja pystyi niin se pystyi niinku sitä kautta ja sen mielestä myöskin niinku se harjoituksen kovuus ja sen määrä niin on se keino, millä tehdään, mutta mä itse koin, kun itse olin paljon sitten, perustin niin kuin tämmöiseen taitopainiin myös, että pitää olla osaamista ja monipuolisuutta ja näin, niin myöskin sitten vähän olin erilainen tyyppinä kuitenkin, enkä pystynyt ehkä semmoisia määriä harjoittelemaan kuitenkaan kuin Ukkola aikoinaan, mikäli ne tarinat paikkansa pitää, niin hän oli fysiikaltaan sitten taas omaa luokkaansa. Eli siis Ukkolan Perttihän on olympia kultamitalisti Suomessa ja vuodelta 76. Joo. Ja on tunnettu siitä, että puoltaa tällaista tosi kovaa intensiivistä harjoittelua, ja mitä sä tiedät, minkälainen hänen harjoittelu silloin niin kuin oli, tai miten hän niin kuin opetti teille? No kyllä se oikeastaan Pertsan anti oli se asenne. Että se asenne pitää olla niin kova ja harjoitella pitää rajusti, jos meinaa menestyä. Mutta se ehkä hän sitten jumiutui ehkä hiukan siihen omaan, että hän kykeni siihen. Hänellä oli kova niin kuin palautuminen, hän oli se perusta niin vahva. Ja. Mutta sitten monilla muilla, esimerkiksi se harjoittelu, niin ei vaan kyennyt sitten niin kovaan harjoitteluun. Ne saattoi silti päästä lähelle maailman huippua, mutta ne piti vähän, persoonat on erilaisia niin, kuitenkin. Että toiselle sopii tommonen ja toiselle toisenlainen harjoittelu. Että niin siinä tuli ehkä jonkun verran joskus yhteen törmäyksiä, mutta kyllä hänellä niin kuin hyvä anti ja painijat kunnioittaa hänen niin kuin sitä historiansa tosi paljon. Minkälainen sä oot valmentajana? No kyllä mä sanoisin näin, että valmentajana mä oon sen tyylinen, että mä haluan, että ihmiset ja nuoret, mä haluan antaa sulle valmiiksi semmoista niin kuin käsikirjoitusta, että kun sä näin teet, niin sä menestyt, tai kun sä teet just näin, niin sä menestyt, vaan mun mielestä se pitää oivaltaa aika pitkälle tämmöisessä taitolajissa ne tilanteet, ja sekin on, ja siinä mielessä mä oon samalla linjalla, että paini on pitkälti, ja nämä kamppailulajit varmasti asennekysymys. Se on niin kuin, se tietynlainen asenne pitää olla. Vahva mieli. Niin, semmoinen, että periksi antamattomuus ja sitten sen niin kuin, se pieni juonikkuus, millä mä pystyn tuon vastustajan
harhauttaa niin, että mä saan etulyöntiaseman johonkin tilanteeseen. Ja se vaatii jonkun verran niin kuin semmoista hetkessä niin kuin oivaltamista. Ja se vaatii pohtimista. Se pitää, niin kuin, sun pitää tietää tai ajatella niin, että miten vastustaja tekee, jos mä teen näin. Niin. Eli miten sä niin kuin tunnet sen liikkeen, mitä se vastustaja tekee, jolloin sä voit rakentaa siitä sitten niin kuin parin siirron kautta jonkun tempun, millä sä sen pinnan teet. Ja siinäkin vaiheessa se on epävarmaa. Ja jos sä annat siinä vaiheessa periksi, etkä me täysillä sitä tilanta taistele, niin sä voit hävitä sen. Ja aina sillä vastustajalla voi olla siinä vielä joku jippo, että se on semmoista. Ja valmentajana mä haluan just niin tuoda esille tätä niin kuin asennetta ja sitä oivaltamista tässä lajissa. Että valmiiksi ei voi oikein, mä en valmentajana pysty tekemään toisesta niin kuin mestaria, että se tekee sen itse. Ja että mä voin antaa jotain asioita siihen niin kuin korostaa tai nostaa esille. Mutta paljon pitää mun mielestä itse oivaltaa, jos haluaa menestyä tässä lajissa. Mulla on tullut pari yleisökysymystä sulle. Yksi mielenkiintoinen kysymys, mihin mäkin haluan vastauksen, niin mikä erottaa olympiatason painijan tällaisesta kansantason urheilija, jos puhutaan nyt tästä sun teidän lajista? Siihen on varmasti monia asioita, että mitkä erottaa, mutta kyllä pääsääntöisesti mä sanoisin näin, että kyllä se on se harjoittelun määrä. On tehtävä paljon oikeita asioita, myöskin se laatu. Pitää olla myöskin tietynlaisia lahjoja. Ja mä sanoisin, että paini on semmoinen laji, missä voit menestyä hyvin erilaisilla ominaisuuksilla. Sä voit olla perusominaisuutta ja synnylahja voi olla vaikka se, että sä oot hyvin kestävä tyyppi. Yeah. Tai sä voit olla hyvin nopea ja räjähtävä. Sä silti voit olla maailmanmestari samassa sarjassa. Niin kuin sen toisen tyyppisen kanssa, että sä pystyt niin kuin tuomaan ne omat ominaisuudet ja omat vahvuudet, niin pystyt pelaamaan niillä sen tilanteen niin, että ja sit sulla on heikkoudet semmoiselle tasolle nostettu, että sä et niiden takia häviä. Aivan. Eli sä voit monilla ominaisuuksilla menestyä, mutta sun pitää treenata kyllä paljon. Mikä oli sun vahvuus? No mulla on aika monipuolinen tausta ja ehkä se taito- ja nopeuspuoli oli mulla se parhaat ominaisuudet, mihin mä monet matsit niin kuin ratkasin, että mulla oli semmoinen perusräjähtävyys, hyvä nopeus ja sitten tekniikka oli suht monipuolinen, että mä pystyin tekemään nopeasti sitten liikkeitä ja sain jopa kehiteltyä ihan semmoisen liikkeen, jota ei niin kovin paljon näe ollenkaan. Mikä mä sain, no se on semmoinen, lanseerataan sen vaikka aselliksi, kun on kaikkea Nelsoneita ja Lindeneitä on keksitty, niin se voisi olla sen. Nyt mikä on joo, aselli. Se, joo, mutta se täytyisi näyttää, mutta se on sellainen pystyliike, mikä on, mitä mä yritän opettaa noille nuorillekin. Pystytkö sä näyttää sen nyt? No, ei tässä ole molski. Joudutko sä heittämään? Joudu. Okei, ei sitten. Ei heitetä nyt. Sitä täytyy ottaa jotenkin klippi siihen väliin. Tässä tää liike. Mutta joo, semmoisen liikkeen kehitin ja mä oon sitä yrittänyt opettaa nuorillekin, mutta aika harva siihen sitten kuitenkaan. Sitä saa toimiin sillä lailla, vaikka se on mun mielestä ihan yksinkertainen liike, mutta se vaan kehittyy jossain vaiheessa, koska en tiedä miksi se kehittyy, mutta mä jotenkin hoksasin sen vaan itse siinä, että kun mä teen näin, niin vastustaja on usein kumossa. Mikä oli sun heikkous? No kyllä mun heikkous oli tietysti se, mistä Ukkolakin mua moitti usein, oli se, että niin kuin sen peruskunto. Niin mä koin näin sen, että mun peruskunto oli ihan ok, mutta se ei tietyissä jutuissa kyllä pitänyt. Esimerkiksi mä en paljon juossut ja mun olisi pitänyt ehkä juosta enempi, lenkkeilyä ja muuta. Mutta kyllähän mä lapsena tein hirveän monipuolisesti harjoittelua, telinevoimistelua, yleisurheilua, mä lenkkeilin. Mulla oli koko lapsuus monipuolista urheilua, siis tuli semmoiset hyvät koordinaatiiviset niin kuin lähtökohdat. Ja paini itsessäänkin oli monipuolista. Mutta ehkä sitten semmoista niin kuin juoksemista, että mä väsyin ottelussa, että jos ottelu kesti 2x3 minuuttia, yeah, niin mä yritin ratkaista sen ensimmäisen 3 minuutin aikana, koska mun osakkeet ikään kuin alkoi tippuun sillä toisella erällä, kun vastustaja alkoi hikoon, niin mun tekniset
jutut ei, sun ote ei pitänyt. Aivan. Ja sitten se meni niinku semmoiseksi miekkailuksi, että siinä vaan puskettiin sitten päälle ja katsottiin kumpi väsyy ennemmin. Ja silloin mä en kokenut olevani siinä kaikista parhaimmillani. Eli mä yritin, mun taktiikka oli ratkaista ja mulla oli monia vastustajia, joiden taktiikka oli päinvastoin. Ne yrittää ensimmäisessä, ne yritti selvitä sen ekan erän nollilla. Ja sitten ne alkoi niinku painaa päälle ja hakeen sen yhden pinnan, kun mä kaadun väsymyksestä. Eli se niinku oli sillä tavalla vähän, että se oli ehkä mulla semmoinen, voi sanoa, että jälkikäteen heikkous. Ja sitten tietysti terveydelliset, mulla oli aika paljon vammoja olkapäiden kanssa, jotka oli heikkouksia ihan selkeästi. Annoin niissä, ehkä eniten mä kärsin siitä, niinku, että mä annoin aika paljon siinä niinku etumatkaa kyllä, niinku olkapäävammojen takia ja muuta. Että mä en jotain tiettyjä asioita pystynyt tekemään ollenkaan. Mutta tuosta kunnosta, pitääkö sitten paikkaansa se, että sä silloin 96 vuonna, niin et päässyt niistä EM-kisoista niin olympiakisoihin, mutta sitten pari viikkoa ennen niitä kisoja, niin sut pyydettiin sinne. Pitääkö sitä paikkaansa? Joo, kyllä se pitää paikkaansa. Ja sähän et ollut sitten niinku valmistautunut näihin kisoihin muuta kuin sitten se 2 viikkoa, niin kyllähän sun silti aika hyvä kunto pitää olla sillä tavalla, että kyllä. Sä sitten pystyt sinne. Totta kai vuosien työ on takana ollut, ettei se nyt sillä tavalla. Ja kyllä mä sanoin, että vaikka sulla olisi kuinka kova kunto, ja sulla on 6 minuutin, tämähän on taktiikastakin, jos sulla on 6 minuutin ottelu, ja vaikka sulla olisi kuinka kova kunto, niin sä saat itse minuutin ihan poikki, jos sä rupeat varjauhun. Mutta kun mulla oli aina se, että mä rupesin pikkusen liian, niin kuin, sanotaan niin kuin vauhdikkaasti sen alun, niin mä en osannut sitä jaotella sitä kuntoa, niin koska mä halusin ratkaista sen siinä alussa sen ottelu. Aivan. Ja sitten kun se ei onnistunut, niin sitten mä olin poikki siellä loppupäässä. Joo. Minkälaiset fiilikset sulla jäi sitten sen olympiakisan jälkeen, kun sä hävisit ja sä sait tämän, mä en nyt tiedä näitä painiotteita, mikä juntta. Se oli, juntta. Juntta-ote, joo. Niin, mutta sä et saanut siitä niitä täysiä pisteitä ja hävisit, niin olitko sä, olisitko sä omasta mielestä kuulunut saada täydet pisteet ja voittaa? No mä en ole tuohon oikeastaan lähtenyt vastailemaan. Sillä tavalla ottaan, koska se nyt oli sellainen tilanne, minkä tuomarit tulkitti näin. Silloin oli 3 tuomaria ja 2 tuomaria oli sitä mieltä, että se meni näin päin. Ja 1 tuomari oli sitten sitä mieltä, että mulla olisi pitänyt antaa enemmän pisteitä. Se mahdollisti sen, että tehtiin protesti yleensä. Siitä ei olisi voinut protestia muuten edes tehdä, ellei tuomarit olisi ollut erimielisiä. Mutta se oli ollut, protesti. Joo, mutta se ei mennyt läpi ja se sanottiin etukäteen siellä läpi kuulemma, että se on, että on olympiafinaalista kysymys ja kansainvälisen olympiakomitean puheenjohtajan katsomus, että ei niin kuin lajin imakokaan kestä semmoista, että olympiafinaali kääntyisi niin, protestin kyllä. takia väärinpäin, että tuomarit olisivat tehneet mukaan tämmöistä virhettä. Ja on, sitä käytettiin paljon koulutusvideona tuomaripalavereissa ja koulutuksissa siitäkin esimerkkiä. Silloin oli semmoiset säännöt, että kun heittää vastustajan vaikka matosta nostaa ja heittää sen joko siltaan tai sitten että siitä voi saada täydet 5 pistettä tai sitten siitä, että se on tarpeeksi laaja kaarinen. Että mun kannalta se tulkittiin nyt niin, että se ensinnäkään ei kääntynyt sillan puolelle yhtään, vaikka se tuli sillä aika tarkkaan kyljelleen se kaveri, että oliko ne hartiat nyt lähempänä sitten vai ei. Ja sitten tulkittiin niin, että se ei ollut laaja kaarinen. Eli mun kannalta molemmat meni niinku huonosti sitten. Niin. Ja niin siinä mielessä, mutta en mä sitä sen enempää murehtinut, koska kokonaisuuteen näihin lähtökohtiin nähdenhän se kilpailu meni hyvin. Että no kun niin, mulla oli se alku justin, että pääsin pari viikkoa aikaisemmin, sain yleensä tiedon, että on mahku päästänyt kuitenkin kisoihin, niin mä olin sillä tavalla tyytyväinen, että mä onnistuin siellä kisoissa kuitenkin noin hyvin. Ja ei se mua silloin harvittanut. Sitä paitsi mä voitin sen sitten 1,5 vuotta myöhemmin tämän kaverin. Ai kyllä. Sait siitä sitten mielihyvää. Niin, revanssi. Kyllä. Siinä oli, mä luin, että siitä samaisesta olympia noista otteluista sitten puhuttiin, että olisiko näitä muita suomalaisia sitten treenattu liikaa, koska sä olit se, joka oli niin kuin tavallaan vähiten valmistautunut, mutta sitten muut ei taas sitten pärjännyt siellä, niin mitä mieltä sä oot siitä? No kyllä, meillä on tullut semmoisia törmäyksiä. Mä oon itsekin sitä niin kuin näiden nuorten valmennuksessakin ajatellut, että kun meillä harjoitellaan kovaa, niin meillä ei ole kuitenkaan välttämättä rohkeutta höllätä tarpeeksi ajoissa ennen, että se kuntopiikki olisi sitten kohdallaan ja se kaikki herkkyys ja nopeus, vaan vedetään loppuun liian lähelle kilpailua liian kovaa, jolloin se palautuu. Meillä on monia esimerkkejä näitä siis arvokisoista, missä jätkät ja koko joukko on ollut kisoissa ihan jumis ja sanotaan kuukausi kilpailun jälkeen, niin kaikilla kulkee tosi hyvin, kun on kato levätty. Joo. Että siinähän kävi sitten varmaan niin, että liian kovaa vaan harjoiteltiin ja
osa ei palautunut sitten semmoiseen kuntoon kuin piti. Ja sitten mä kun vedin siinä, pelasin futista sen kesän ja otin vähän kevyemmin ja niin. En oikeastaan paininut varmaan ollenkaan sen ja. EM-kisojen jälkeen. Niin sitten aloin keskittyä vaan kun kuulin tämän, niin painon pudotukseen, niin siinä sitten painin. Niin se meni sillä lailla hyvin ja oli irtoinen olo muuten, siis levännyt olo ja oli hyvä, mutta mulla vaan sen juoksemisen takia oli takareisissa aika paljon jäykkyyttä ongelmia ja se taas johti siihen, että mä lähdin sitä junttaa ylipäätään kokeilemaan, koska se oli mun kakkos oikeastaan niin kuin nosto vaan. Okay. Että mä yleensä taas takavyönostoja nostanut, ne oli mulla paljon parempia, mutta mä en pystynyt niitä tekemään, kun mulla oli takareidet niin kuin jäykäs kunnossa, että mulla ei taipunut yksinkertaisesti vaan sitten semmoisen asentoon, että sen se kesä teki, kun mä juoksin pallon perässä. 2001 vuonna, kun sä lopetit? Joo, se oli joo silloin. Siis minkä 2000, Sydneyn olympialaiset oikeastaan varsinaisesti oli sit se viimeinen kovempi kisa. Minkä ikäinen sä olit silloin, kun sä lopetit? 30 tai 31. Mä virallisesti lopetin sitten, oliko se 2001. Mitäs mieltä sä oot tästä, kun teillähän ei hirveästi tästä makseta palkkaa? Ja Pertti Ukkolahan on ollut esimerkiksi sanonut, että jos hänelle maksettaisiin saman verran kuin Selänteelle, niin hän painisi edelleen. Mm. Niin lopetetaan niin kun nämä urat aikaisemmin sen takia, että sitten lähdetään niin kun työstämään tätä muuta uraa, mikä niin kun sitten myös tuottaa, vai niin kun pitäisikö sun mielestä niin kun tämmöisen kansainvälisen tason urheilijan saada jotain avustusta niin kun muutakin kuin sponsoreilta? Että ihan niin kuin, että saisi siitä palkkaa, että sitten ei tarvitse niin kuin restata siitä, koska jos sä keskityt tuleviin kisoihin ja yrität treenata paljon, mutta mitäs sitten, kun sä joudut kuitenkin niin kuin tekemään työtä ja elättämään perhettä ja muuta? Tämä on kyllä monella nuorella ongelma, joka ei vielä murtautunut tavallaan kansainväliseen kärkeenkään. Niin että haluaako ne edes lähteä sinne? Niin, se on hyvä. Just näitä valintoja monessa lajissa joutuu tekemään urheilijat, koska siinä rahaa tarvitaan kuitenkin elämiseen ja jos sä harrastat 2 kertaa päivässä, harjoittelet tai 3 kertaa päivässä niin, ja siitä ei saa rahaa, niin sitten joudut tekemään valintoja. Että kyllä se on yksi ongelma monissa lajeissa. Tietysti joissain lajeissa on sitten mahdollista saada tosiaan kilpailusta sitä rahaa ja menestystä ja sponsorit on ihan eri lailla mukana, sit varsinkin kun tulee sitä menestystä ja sillä tavalla tunnettavuutta. Mutta siinä on se riski, että saatko sä sitä menestystä ja saatko sä sitä sponsoria vai ei. Et onhan meillä nyt tukijärjestelmiä, tietysti Olympiakomitea, että sieltä tulee jonkun verran tukea sitten näille potentiaalisille urheilijoille, että niiden harjoittelua ja myöskin joidenkin ihan huippujen elämistä voidaan pikkusen tukea ja on urheilijapalkkaa ja muuta kehitetty, mutta se on aika pieni porukka sitten loppujen lopuksi. Että jos verrataan nyt vaikka painissa, niin jos meillä on 2 urheilijaa painijaa, jotka saa niin kuin Olympiakomitean tämmöistä urheilijapalkkaa, niin jossain muussa maassa, vaikka Turkissa, niin on suurin piirtein 2000 painijaa, jotka saa sitten, että se toki siellä populaa muutenkin ja paini on siihen erilaisessa asemassa. Niin kuin eikö ne saa vähän enemmän siellä, eikö se ollut, niin kuin, että jos sä voitat niin kuin turkkilaisena, niin oliko joku 100 000? Että sä saat siitä, kun taas Suomessa se on 2000, vai onko niin, se niin noussut? No kyllä, riippuu mitä kisoja tietysti voittaisi, mutta kyllä ne sanotaan olympiakulta, mitä olit jossain noissa monissa maissa, niin kuin Itä-Blogin maissakin, niin ne saa niistä $1 000 000 suurin piirtein. Että niissä on aika kovat ne palkkiot, ja kyllähän se kannustaa ihan eri lailla sitten tietysti tekemään sitä, ja siellä on paljon sitä väkeä, siellä tulee kovan tason, niin kuin tyyppejä, koska sitä massaa on paljon ja ne harrastaa sitten näitä kamppailuja paljon, että siellä ei ole sitten niin kuin ehkä joku jääkiekko niin kova juttu kuin täällä. Niin. Mutta täällä tosiaan niin kuin esimerkiksi lätkäpelaajat saa ihan, ne voi tehdä ihan työkseen niin, sitä, mutta, ja yleisö maksaa ja sponsorit ja muut, mutta aika harvassa ne on tietysti täällä meillä, mutta kyllä se ongelma on monella ja pienen lajin niin kuin harrastajalla, että pitää tehdä valintoja, että kyllä. Ja samaan aikaan opiskella, niin sä kävit samaan aikaan töissä? No silloin mä, joo, silloin oli aika 90-luvun alussa aika vaikeaa aikaa, että silloin oli tämä lama ja työttömyyttä, niin mullahan oli siinä sitten työttömyysjaksolla erittäin hyvin aikaa myös harjoitella, että silloin pystyi panostamaan täysillä siihen ja sitten tein aina jotain hanttihommia välissä ja näin, ei siinä työkuviot tuli sitten vasta oikeastaan niin kuin vakituisen työpaikan sain sitten, kun olin 20, tai oikeastaan olympialaisten jälkeen sitten, niin
että sitten pääsin sitten semmoisiin hommiin, että pystyin myös kyllä harjoittelemaan ja tekemään sitten työtäkin samaan aikaan. Että se helpotti kyllä sitä taloudellista tilannetta mulla, että kyllä mäkin niin kuin aika lailla kädestä suuhun silloin eli 90-luvun alussa. Että, mutta mulle riitti, että sai ruoan ja pystyi reenaan, niin se oli, mä olin tyytyväinen. Toinen yleisökysymys, joka tuli. Sun aktiiviuran jälkeen, miten sulla meni ensimmäiset vuodet, jos sanotaan vaikka ensimmäiset pari vuotta? No kyllä se oli vähän kaikin puolin selkeästi vieroitusoireita tuli siitä huippu-urheilu ihmisen elämästä, että niin henkisiä kuin sitten fyysisiäkin oireita. Että koin, että mulla kyllä kehokin, kun aikaisemmin oli joka päivä harjoitellut niin, että oli tullut hiki ja oli hengästynyt ja sydän pumpannut 200. Ja sitten kun tulikin tämmöinen, että ei semmoista enää tullut, niin kyllä mä koin, että mulla oli ihan fyysisiäkin oireita parin vuoden aikana erilaisia. Että roppa, miten se sitten näkyy? En mä tiedä, mulla oli vaan niinku semmoisia ihmeellisiä niinku oireita. Välillä tuntui siltä, että mun sydämen sykekin putoo, niin kun mä olen autossa, niin sydämen sykekin putoo niin alas, että mä oikein mietin, että pysähtyykö se nyt. Että tulee semmoisia niinku ihmeellisiä tuntemuksia. Se tasaantui sitten myöhemmin ja mä kävin silloin ihan testeissäkin kaikissa sydän ja näissä. Mä ajattelin, että onko mulla jotain vikaa, mutta se sanoi vaan lääkäri, että urheilijan sydän, ettei siinä mitään, että se tekee välillä sitten semmoisia niinku tietynlaisia rytmihäiriöitä, mutta ettei ne ole vaarallisia, mutta ettei ne ole kehittynyt sen takia, että kun on treenannut. Mutta henkisellä puolella sitten, niin mä oikeastaan niinku ennakoin sitä sen verran, että mä lähdin ensinnäkin mua kysyttiin tuohon kunnallispolitiikkaan mukaan, ja silloin mä ajattelin, että okei, nyt tästä voisi saada jotain muuta tilalle sen urheilu, kun se oli täyttänyt kaiken oikeastaan aika paljon. Oli mulla perhettä tietysti silloin jo, että se toi sen oman niin kuin juttunsa tietysti ja oli työ, mutta jotenkin kaipasi jotain sen urheilun keskittymisen tilalle sitten semmoisia asioita ja se kunnallispolitiikka tuli siihen sitten mukaan. Mä pääsin vielä valtuustoon silloin, niin pääsin tavallaan tämmöiseen uuteen harrastukseen mukaan. Sitten mä lähdin opiskelemaan sitten vielä tuonne Lahden ammattikorkeakouluun liikuntaa. Mulla meni siinä muutama vuosi. Mulla tuli siihen tilalle juttuja, joihin mä keskityin. Ja tuli semmoinen olo, että mä edelleen kehitän itseäni. Ja se oli mulle ehkä sitten semmoinen tärkeä siinä vaiheessa, että en sortunut mihinkään alkoholiin tai muuhun tämmöiseen niin kuin isompiin ongelmiin. Että jos et olisi lähtenyt, jos ei sua olisi sinne pyydetty ja jos et sä olisi saanut tätä, niin luuletko, että sitten olisi saattanut lähteä esimerkiksi alkoholiin? No en usko. En usko, että kyllä kuitenkin perhe on ja semmoista, että mä ja olen pystynyt kurinalaisesti aina elämään, että ei mulla ole semmoista ajatusta ollut kyllä, että mä olisin mihinkään hunningolle niin sanotusti joutunut, mutta kyllä mä olisin ehkä sillä tavalla niin kuin tylsistynyt, että mä kaipaan kuitenkin koko ajan jotain asioita, mitä mä haluan niin kuin selvittää tai haluan kehittää itseäni jollain tapaa, niin semmoista mä oon kaipannut, mä kaipaan sitä edelleen, että se on vähän semmoinen ehkä semmoiseen on niin kuin oppinut, että koko ajan arvioin sitäkin, että mistä mä voisin oppia jotain uutta. Kun sua pyydettiin tuonne Nokian, mikä tää oli, kunnallis... Joo, valtuustoon, tai siis ehdokkaaksi kunnanvaltuustoon. Kun sä lähdit sitä miettimään, niin oliko sä sitten niin kuin sun urheiluuran tai vuosien aikana niin kuin ollut seurannut politiikkaa ja tällainen tietoinen vai niin kuin lähiksä ihan ummikkona sinne mukaan? No kyllä mä periaatteessa ummikkona siinä mielessä lähdin, että mä siis tämmöistä niin kuin näistä järjestelmistä kovin hyvin tiennyt, mutta mä olin jo monta vuotta seurannut kyllä politiikkaa niin kuin televisiosta, kattelin kaikkia poliittisia väittelyitä ja ajankohtaisia asioita, mä olin niistä tosi niin kuin kiinnostunut mä aina. Mä sen ole ikinä seurannut, niin mä en ihan heti pystyisi. Kyllä mä kattelin niitä ja olin niistä jo silloin aina kiinnostunut ja mulla on niin, vanhemmat on jo silloin 70-luvulla, mulla on jo Vappu Marseilla menty, mä oon ollut niin kuin alle 10-vuotiaana niissä mukana, niin semmoinen poliittinen tietynlainen ilmapiiri on myöskin ollut kotona ja se on tullut sitä kautta niin kuin automaattisesti se kiinnostus yleensäkin niin kuin tämmöisiin yhteiskunnallisiin asioihin, mutta sitten se tietysti syveni totta kai, kun pääsi siinä valtuustoon ja sitten oppi vähän, miten nämä systeemit toimii. Niin 2007 sä sitten pääsit eduskuntaan. Minkälaiset nämä 4 vuotta oli sulla siellä? No erittäin mielenkiintoinen työpaikka ja tykkäsin kyllä siitä työstä ja oppi siinä aika paljon, kyllä se tietynlainen korkeakoulu sekin on olla 4 vuotta tuollaisessa eduskuntatyössä.
Toki siinä oli jo 7 vuotta sitten tehty kunnanvaltuustossa, niin tämmöiset perusrakenteet ja muut, mitenkä homma toimi, niin, on, niin kuin, oli tiedossa. Mutta tota, no, niin siinä sitten mielenkiintoinen aika, joka meni todella nopeasti. Oliko haastavaa? Oli se kyllä. Ja tota, tuntui siltä, että joka päivä oppi uusia asioita ja joutui ajattelemaan asioita vähän eri kulmista, mitä ensin on ajatellut. Että siinä sillä tavalla, tota, ainakin mä opin sillä asioita, että nämä asiat ei kovin mustavalkoisia ole missään kuviossa, että voi olla oikeita vastauksia, riippuu mistä kulmasta jotain totuutta lähestytään, ja siinä mielessä oppii myös kunnioittamaan tietysti toisen ihmisen mielipiteitä, koska hänen näkökulmansa voi olla ihan yhtä lailla oikein, mutta se on vaan eri perspektiivistä mietitty. Että semmoista siinä tuli, mutta toisaalta se oli sitten haastavaa, kun näitä näkökulmia tuli paljon ja sitten piti painaa kyllä tai ei. Mm. Että se jako oli sitten siinä vaiheessa, että no kyllä, mutta, tai ei, mutta. Siinä ei mutta, vaihtoehto. Niin. Siinä, no on siinä sitten se, että ei ota kantaa, niin. Mutta että sekin on vähän huono. Niin, kyllä. Että tota, mutta kyllä mä tykkäsin siitä ja tota, kyllähän se istumalihaksia vähän vaati, että siellä oli aika paljon kokouksia ja pitkiä kokouksia, että siinä mielessä niin. Sä oot nyt ehdolla uudestaan. Joo. Mitä asioita sä päällimmäisenä puolet? Sulla oli ensimmäisenä tuo lasten, sanoppa se, hyvinvoinnin ja niin. Mikä se oli? No lasten ja nuorten hyvinvointi ja semmoinen turvattu tulevaisuus on semmoinen tärkeä asia. Sen mä oon pitänyt tärkeänä, koska tietysti itsellä kun on 3 lasta ja tota, sitten itse olen tässä valmennuksessa tehnyt lasten kanssa paljon töitä ja nuorten kanssa. Se on ollut aina sillä tavalla läsnä ja lähellä. Ja nyt kun tietää sen, että viime laman aikanakin, kun monia lapsia sitten sellaisissa perheissä, missä oli ongelmia, niin ikään kuin syrjäytyi ja ne maksetaan vieläkin sitä hintaa. Ja sen takia nyt kun on taas huonot ajat taloudellisesti ja työttömyyttä ja muuta ongelmia, niin pitäisi huomioida se lasten ja nuorten tulevaisuus aina, että niillä olisi hyvä tota noin, ja turvattu arki ja tulevaisuus, mahdollisuus koulutukseen, hyviin harrastuksiin ja sitten nuorisolla myöskin työelämää, että saavat työtä. Nythän nuorten harrastukset on yllättävän kalliita. Mulla on itselläkin 3 lasta ja kaikki harrastaa, niin on sitten huomannut, että se ei niin kuin hirveän halpaa ole. Sitten, niin kuinka tärkeää sulle on se, että lapset harrastais? Ja pitäisikö niin kuin saada tukia sitten näihin lasten harrastuksiin? No kyllä mä pidän erittäin tärkeänä sitä, että lapset harrastaisivat. Kyllä tota, se on niin kuin liikuntaa tai jotain muuta kulttuuriharrastuksia kyllä pitää olla ihmiselle. Se tuo sisältöä ihmiselle ja hyvinvointia ja varsinkin jos innostunut vielä liikunnasta, niin myöskin fyysistä semmoista toimintakykyä pitkäksi aikaa lopun elämäksi itse asiassa, jos lapsena harrastaa monipuolisesti ja tekee ja nuorena, niin siitä on hyötyä koko loppuelämäksi toimintakykyyn sitten kun on ikääntynyt ja senioriässä. Tämä on tietysti ongelma, että hinnat nousee. Se on ehkä hinta siitäkin, että meillä on monessa lajissa valmennus kehittynyt ja meillä tulee enempi ammattivalmentajia. Ja sitten tietysti se, että kunnat usein alkavat periä hintaa näistä liikuntapaikoista, mikä myöskin nostaa sitten seurojen kustannuksia, minkä sitten itse asiassa lasten vanhemmat maksaa. Että kyllä se. Mä pidän sitä kyllä tärkeänä, että kunnat pystyisi ensinnäkin tarjoamaan hyvät liikuntapuitteet, ne on monipuoliset, laadukkaat ja on lähiliikuntapaikkoja, missä voidaan autonomisesti erilaisia juttuja harrastaa, mutta että tota, sitten kun on seuratoimintaa, niin ne pystyisi käyttämään niitä edullisesti niin, että niiden ei tarvitsisi nostaa sen takia niitä hintoja ja näin mahdollistettaisiin sitten myöskin pienitulosten ja esimerkiksi työttömien perheiden lasten harrastaminen. Että kyllähän noissa monissa lajissa, kun vuodessa menee 10 000 euroa vaikka harrastamiseen, niin kyllä se mun mielestä rajaa jo aika paljon porukkaa pois siitä, ettei siihen yksinkertaisesti enää ihan normaali palkalla kukaan pysty, jos on enempikin lapsia ja kaikilla sama harrastus, niin siellä sitten kyllä joutuu monet tekemään sitä aika paljon talkootyötä, että pystyy niitä rahoittamaan. Että siihen olisi kyllä hyvä saada tota, semmoista muutosta, mutta tota, se on tietysti vaikeaa hieman, että se on politiikastakin kiinni totta kai, mutta totta kai seurojenkin toiminnasta. Että jos on, mä pidän hyvänä sitä, että valmennus tulee laadukkaammaksi ja tota, tulee myöskin koulutettuja valmentajia ja ammattivalmentajia, mutta siinä pitäisi pystyä kuitenkin sitten sillä tavalla tekemään, että se pystyttäisiin sen harrastamisen hinta pitämään kohtuullisena.
Nyt jos sä pääset takaisin eduskuntaan, niin mitä vahvuuksia sulla nyt on sinne, koska sä olit sen ensimmäisen 4 vuotta, nyt sä olit sitten 4 vuotta pois, mutta sä oot edelleen tehnyt niin kuin Nokian valtuustossa töitä ja näin, niin mitä sä oot nyt oppinut lisää ja missä sä oot vahvoilla? No sanotaan näin, että mulla on nyt, kun jos mä eduskuntaan pääsen, niin mä tiedän sen työn, mun ei tarvitse enää opiskella sitä yhtään, että se homma on hallussa ja toiseksi mulla on verkostot kunnossa, edelleenkin yhteistyöverkosto, sehän on aika paljon yhteistyötä muiden kanssa ja mulla on ne sillä tavalla kunnossa ja edelleenkin ja tunnen myöskin muita kansanedustajia, mulla on hyvät suhteet muiden puolueiden kansanedustajiin ja toimijoihin ja näihin, ketä siihen toimii, niin sillä on hyvä lähteä kyllä siltä pohjalta tekemään sitä työtä. Ja olen mä tuossa nyt Nokian kaupungin valtuuston varapuheenjohtajana kuitenkin edelleenkin tietysti tiivisti seurannut paikallista politiikkaa, mutta myöskin sitten tätä koko valtion politiikkaakin. En nyt ehkä niin tietysti sisällä ole siinä ollut, kun en ole eduskunnassa ollut. Sehän on ollut silloin aamusta iltaan sitä, mutta mun mielestä mulla on hyvät valmiudet jatkaa ensimmäisestä päivästä, jos tulen valituksi, niin sitä työtä, että se on se vahvuus ja toki niillä omilla arvoilla tässä tietysti mennään eteenpäin aina. Tietysti viisastuu koko ajan vanhemmin. Totta kai. Mikä on sun päällimmäinen niin kun, tavoite politiikassa? Onko se presidentiksi jonain vuonna? No pakisitko? Ei mulla semmoisia tavoitteita ole. Mutta jos niin kun, tietysti asioiden parantaminen ja eteenpäin vieminen ja kansanedustajana toimiminen on sillä tavalla, mutta jos nyt ajattelee, niin kyllä tietysti aina mitä keskeisempään paikalle tai asemiin pääset siellä. Siinä niin politiikassa sisälle, niin sen paremmat vaikutusmahdollisuudet tietysti on. Et siinä mielessä tietysti semmoisiakin tavoitteita kannattaa laittaa, että ministeriksi sitten vaan. Ministeriksi. Joku urheiluministerihomma voisi sopia ihan hyvin. Se voisi olla kyllä kiinnostava. Mutta mun tarvii itse henkilökohtaisesti ruveta tutkimaan tätä politiikkaa enemmän. Niin. Mä oon käyttänyt oman kiinnostukseni aina vähän urheiluun ja muuhun, mutta nyt kun sitten katsoo uutisia ja mä katson hirveän vähän telkkaria ja sitten kun tulee jotain politiikkaa ja sitten mä oon sanonut, että mä en tiedä mitään, mistä tapahtuu. Että kyllä mun tarvii niitä alkaa seuraamaan tiiviimmin. Niin, suosittelen. Se on ihan mielenkiintoinen maailma ja siis politiikalla on sanana ja tavallaan ollut pitkään huono semmoinen kaiku, mutta siis politiikka on yhteiskuntavaikuttamista ja siihen, jos me nyt ajatellaan mitä tahansa täällä ympärillä, niin kaikkeen on liittynyt. Kyllä. Jollain kyllä tavalla politiikka. Kyllä se nyt kun vanhenee ja viisastuu, niin kyllä sen alkaa kaikki ymmärtää. On niin poliittisen päätöksenteon takana. Kyllä. Et siinä mielessä niin se on erittäin hyödyllinen ja se on ikävää, että semmoinen se, sillä sanalla on vähän se huono kaiku, mutta se on muuttunut ja sen merkitys ehkä muuttuu, mutta ehkä siinä on poliitikoillakin oma lusikkansa siinä sopas, että minkä takia sitten sillä on huono kaiku, että minkälaisia erilaisia munauksia sitten on tapahtunut. Niin, kyllä. No, mutta niitä tapahtuu ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo. Mut kiitos sulle todella paljon vierailusta ja oli todella mielenkiintoista ja tsemppiä ja toivottavasti pääset takaisin sinne. Painaa kyllä, ei, jaa. Joo. Kiitoksia, oli ihan kiva tulla. Kiitos ja kiitos teille katsojille. Hei hei!